Metro FM. Stadin paras aamuherätys. Sainio ja Perälä. Arkisin 6-10. Oh yeah! Toivottu aamushow vieras on täällä paikan päällä. Näyttelijä Jukka Puotila, hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Mukava, että saatiin sut tänne. Ja ihan ensimmäiseksi, ennen kuin lähdetään yhtään sen enempää keskustelemaan, niin meillä on päivän pohdinta tänään. Ja olisi mukava kuulla sun mielipiteesi, nimittäin Ilta-Sanomissa tänään. Peruspalveluministeri Paula Risikko kertoo, että hän haluaisi alkoholin hanapakkauksiin jonkinlaisen mittari, joka näyttäisi nautitun juoman määrän. Hän pelkää, että sitä juodaan liikaa tahattomasti kuulemasta viiniä, kun siinä ei ole mitään, mikä näyttäisi, paljonko sitä on juotu. Siis mitä, että pakkauksessa olisi mittari, mistä näkisi, että kuinka paljon sitä on juotu? Niin. Aivan, ettei juoda liikaa. Se on aika mielenkiintoinen. Joo. No niin, siinä sitten ruvetaan valvomaan ihmisiä oikein niin kurakalla. Mun suhde alkoholiin on niin välitön, että en mä oikein osaa tohon sanoa mitään, mutta tuommoinen ylenpalttinen kontrollointi, niin se tietysti käy voimille, että ehkä sellaista nyt ei haluaisi. Mutta jos se jotain auttaa esimerkiksi pelastautumaan töihin ajoissa tai olemaan muuten menemättä autorattiin ja tällaisia asioita, jos siinä on semmoisia etuja, niin sitten ilman muuta. Totta kai. Mä tuossa Kimonkaan miettii sitä, että onhan tässä nyt vuosien ajan jo ollut ihan selvästi kyllä niin kuin pullon kyllä, että onko siinä 33 desiä vai paljonko siinä, ei se silti vaikuta siihen, että paljonko sitä otetaan. Että. No ei, eihän mikään siis niin. Sitten loppujen lopuksi, kun juomaan ruvetaan, niin mikään vaikuta mihinkään muuta kuin... Et sit juodaan. Et koska se on. Niin. Itse asiassa olisi Kalle, joku kuulija soitti, mä en tiedä mitä mieltä Jukka on siitä, hän soitti, että se on sen takia hyvä, että siitä näkee, että koska se on loppumassa, niin ehtii hakea lisää vielä alkosta, jos alkoa myös kiinni. No se etuhan siinä on, joo. Tuntuu muuten ihan uskomattomalta ehdotus. Mä kuulin tästä nyt vasta, mutta tuntuu aika uskomattomalta. Oh. Kyllä. Tähän tää on menossa. Vielä yksi Jappe kommentoi tätä asiaa sillä, että tästähän seuraa se, että poikien kanssa lähdetään sitten jonkinlaiseen kisaan, että paljonko juodaan ja missä ajassa, kun pystyy mittarilla ja alkaa katsoa sen jälkeen. Tuohon mä uskon kyllä. Se synnyttää varmasti kilpailua heti kun voidaan absoluuttisesti mitata, että kuka on nopea ja kuka juo eniten. Varmasti sitä syntyy, joo. Eli pikkasen vastaakin kääntyy sitten varmaan. No, niin, joo, voi kääntyä vastaakin. Miten, onko Jukka niin, Puotila jo laittanut jouluruuat valmiiksi muuten? Onko laatikoita jo uunissa? Se on tämä 17. päivä nyt joulukuuta, joka on mulla semmoinen viimeinen työpäivä, että sitten tämän jälkeen pystyy ajattelemaan kaikkea jouluun liittyvää, joka on mulla tänä jouluna aika poikkeuksellinen, että mä oon täällä niin kuin Helsingin Espoon nurkilla, että mä en ole 22 vuoteen viettänyt joulua täällä näin, ja se johtuu vähän nyt sitten olosuhteissa, jotka on kotona, mä en ole kauheasti joulu muuten ajatellut. Mä ajoin tänne äsken, mä rupesin, ei yhtään lahjaa ostettuna, saatiinko mistään jouluruuvista puhumattakaan, niin jotenkin ei ole päässyt tähän joulufiilikseen vielä. Et pitäisi saada nämä työt alta pois ja sit voi innostua niistä asioista. Ehkä huominen päivä on jo semmoinen, että mä voin riippuu paljon mittarissa, niin voi miettiä vähän jouluruokia, mutta on jouluihminen sillä lailla, että ennen vanhaa, kun tuli käytyä noita pikkujoulukeikkoja ja nämä alkoi sitten yhdessä vaiheessa, rupesi lokakuun loppupuolella alkaa ne ensimmäiset pikkujoulukeikat ja sitten siellä syötiin, tietysti pikkujoulussa oli aina sitten tätä jouluruokaa ja sitten aloitti sen jouluruuan syömisen siellä jo, niin sitten itse jouluna se ei maistunut ollenkaan ja nyt mä en ole yhtään tämmöistä kinkunpalaa, enkä rosollia, enkä perunalaatikkoa, enkä lanttulaatikkoa syönyt, niin se nyt ehkä sitten tästä joulusta nyt vielä sitten puuttuu, tai sitä odottaa. Aivan. Tuohan on tietysti Nokkela radiotoimittaja sanoi, kun sanot, että et ole 22 vuoteen näillä nurkilla joulua viettänyt, niin siihen olisi voinut heittää tämmöisen ihan typerän asin sillä, että ei ole Jukkaa jouluna kotikadulla näkynyt, mutta... Mutta se on 15. tosin siitä on 16 vuotta, kun tehtiin... Mä luulen, että se on aika näitä aikoja, kun tehtiin se eka pilotti siitä, 16 vuotta sitten, ja sen katsoi sitten joku raati, ja sitten sai hyväksynnän, ja sitten ruvettiin tekemään tätä Home Streetiä. Siitä asti on tehty. Meillä on itse asiassa siihen hyvä lööppikin, mutta katsotaan sitä tuossa myöhemmin.
Sainio ja Perälä Akseli. Metro FM:n aamussa arkisin 6-10.